No niin, nyt olisi sitten testissä tämmöistä. Tämmöinen tuote testissä. Tai siis pikemminkin tämmöistä limsaa. Eli siis Fitsy Vimto, tämmöistä marja tämmöistä limsaa. Nyt olisi sitten kerrankin testissä semmoista erikoista juomaa, kun mulla on ollut semmoisia juomia, mitä niin kuin kaikki muutkin on maistanut. Kun mulla on tullut sitä palautetta, että mä testailen vähän liian usein semmoisia juomia, mitä muutkin on maistanut. Esimerkiksi mä testin silloin sitä Spritea ja 7-Upiakin on testannut. Nyt ne on vähän semmoisia juomia, mitä muut on juonut. On jotain erikoisia juomia, mitä nyt testata kyllä itse asiassa, en nyt muista. Taisi mä testata sitä, kun itse asiassa sen ottaa muuten testata. Ne on kaikki ollut jotain semmoisia, mitä muut on jo maistanut. Melkein kaikki. Mutta tosiaan, niin tässä olisi nyt tämmöistä Fitsy Vimto, tämmöistä marja, tämmöistä limsaa. Tämä on tämmöistä, niin kuin tässä kuvaskin on jotain vadelmaa ja mitä herukkaa vai mitä tässä on. Täällä ei lue suomeksi kyllä selostus, täällä on vain ruotsiksi. Ja... ei kuitenkaan. Niin, täällä on vain ruotsiksi. Ruotsiksi tämä tuoteselostus. Mutta tämmöinen tölkki tosiaan on. Täällä ei ikävää kyllä lue suomeksi ollenkaan. Niin tosiaan mä ostin tätä semmosesta, tätä ei ostettu Sittarista kyllä. Vaikka tää on näitä Amerikan juomia nää tämmöset. Mä muistan, että mä joskus oon nähnyt tuolla Liolahden Sittarissa sitä, mutta sitä ei siellä enää ollut siellä Liolahden Sittarissa. Siellä ei enää ollut tätä. Niin mä oon ostanut tän tuolta, tuolla Tampereen keskustassa on semmonen itämainen kauppa. Semmoinen itämainen kauppa tuolla Tampereen keskustassa, niin sieltä ostin tämmöistä limsaa. Et tosiaan, niin maistetaan nyt sitten, miltä maistuu. En muista sen itämaisen kaupan nimeä, se oli joku Al Medina, joku Oriental Market tai joku tommonen. Siis Tampereen keskustassa on semmoinen itämainen kauppa, niin sieltä tosiaan ostin tätä limsaa. Sieltä saa tämmöstä. Että jos joku nyt asuu Tampereella, joku näistä YouTubesta taitaa varmaan asuakin itse asiassa. No en tiedä. Mutta jos joku asuu näistä mun YouTuben tilaista, niin Tampereella, niin itämaisesta kaupasta Tampereen keskustassa, niin saa ainakin tämmöstä limsaa. Mut maistetaan sitten. Tässä on tämmönen aika marjainen maku kyllä. Joo, tää on tämmönen marjainen juoma. Tämmönen marjainen maku tässä on kyllä. Marja maistuu, en tiedä kuinka marjoja tässä on. Kun tässä ei lue suomeksi, niin en tiedä. Ainakin tässä kuvasta päätä, niin tässä on varmaan vadelmaa ainakin ja sitten mustikkaa, vai en tiedä, onko toi mustikkaa. Jotain semmoista kumminkin, niin semmoinen vähän niinku marjainen maku tässä on kyllä, ei tästä oikein muuta voi sanoa. Eikö se marjainen maku kerro aika paljon jo, ei tästä oikein muuta voi sanoa. Ja täytyy nyt sanoa vielä tämän raikasta, niin kuin mä oon aina sanonut näissä testeissä, tää on raikasta. Niin sitten joku pyysi muuten testaamaan, että jos sanois tai arvioisi nämä myös tuota hintalaatusuhteen ja hintamääräsuhteen sitten kun hapokkuuden perusteella pitäisi kuulemma arvioida nämä limsat. Joku ehdotti mulle semmoista, että mä arvioisin joskus niidenkin perusteella, että en aina vaan maun perusteella. Mutta en aina arvioisi niin pelkästään maun perusteella. Katsotaan, kuinka paljon tämä muuten makso. Se on mulla tuolla toi kuitti. Tai itse asiassa, niin tässä ei lue sitä. No joo. Tässä nyt ei lue sitten hintaa, lukee vaan se yhteissumma. Mä en muista kuinka paljon. Maksukohan se jotain 2 euroa vai mitä? Jotain suunnilleen sen verran. No tota, mä nyt en tiedä sitten, onko tää nyt hintalaatusuhteeltaan sitten se. Jotain 2 euroa tää taisi maksaa kyllä.
se vaan, kun tuossa luki vaan se yhteissumma tuossa kuitissa, ei tässä lukenut sitä, kun mä ostin kaksi limsaa, niin sitten ostin yhden karkkipussinkin sieltä, niin en mä nyt tiedä sitten. Kyllä tämä laatu ainakin ihan hyvä, kyllä tämä niinku, mun mielestä ihan niinku on sen hintasta, kun mitä se maksaa, kyllä tämä niinku hintalaatusuhteelta on mun mielestä ihan hyvää. Kun mä nyt en muista, kuinka paljon se maksaa, jotain 2 euroa taisi maksaa, jos on oikein muista, niin kyllä tämä mun mielestä ihan niinku on hintalaatusuhteelta ihan hyvää, mun mielestäni. Kyllä mä ainakin niin voisin sanoa. Ja hintamääräsuhteeltaankin, että niin mä nyt tiedän, kyllä tietysti periaatteessa jos 2 euroa maksaa, mä nyt en muista tarkalleen, maksaako tämä 2 euroa, niin sikäli vähän huono sanoa, onko tämä hintamääräsuhteeltaan. Mutta tietysti kyllä vähän olisi tietysti voinut olla isompi tölkki, kun se jos tämä 2 euroa nyt mun muistaakseni maksoi, niin kyllähän se tietysti olisi voinut kyllä olla. Sen perusteella vähän isompi tölkki, jos 2 euroa maksaa, niin kuvittelisin, että se olisi joku iso tölkki, mutta no joo. Mä nyt on vähän todella huono arvostelemaan tällä hintalaatusuhteen perusteella. Mä en oikein osaa arvostella sen perusteella. Mä oon niin huono tämmöisessä. Taisin sanoakin siinä kommentissa, kun joku kysyi, että, tai joku ehdotti, että pitäisi arvostella muunkin perusteella kuin maan perusteella. Että mä oon niin huono arvostelemaan minkään hintalaatusuhteen perusteella, niin kuin näitte, että mä en oikein osaa sanoa. Et ehkä se on parempi, että mä arvostelen vaan maan perusteella, kun mä osaan sen niin kuin parhaiten. Mutta todellakin, niin tässä oli tämmöinen marjanen maku. Ja raikas. Niin. Et kyllä tämä ihan hyvä on. Mun mielestäni. Tosiaan sekin vielä, kun näitä ei tosiaan ollut siellä Sittarissa, niin onneksi löysin sieltä itämaisesta kaupasta näitä. Joo. Mitä tällä nyt sitten antaisi? Mä vähän hörppäsin tuosta vikkusin. Mutta siis tosiaan mä nyt en kyllä rupea, mähän luulen, että mun ei kannata minkään hintalaatusuhteen perustella, kun mä en oikein osaa niin kuin näitte, niin se ei oikein onnistu muuta. Mä en osaa oikein sen perusteella arvioida tai testata näitä limsoja. Ehkä se on parempi, että testaa niin kuin vaan maun perusteella. Se on ehkä näin parempi. Mutta tällekin on pakko antaa 5/5, vaikka mä en ole tätä ennen maistanut, niin silloin tälle on pakko antaa. Vaikka en ole ennen maistanutkaan, niin tällekin on pakko antaa 5/5. Ihan oikeasti. Mä vaan tykkään melkein kaikista limsoista. Niin se vaan on. Minkä sille voisi tykkää kaikista limsoista, niin silloin tulee sama arvosana. Mutta semmoista limsaa. Käykää ostamassa, tosiaan, niin jos siellä nyt teillä semmoista tämmöistä myydään, mä ostin tästä itämaisesta kaupasta todellakin tuolta Tampereen keskustasta, niin sieltä ostin tämmöistä. Niin ja sitten tulee tämmöisestäkin ehkä testiä. Testi. Tämmöistä Vimto Cherrystä testiä tulee kans sitten tässä. Mä teen sen varmasti ton videon perään sitten heti tämän. Tästä Vimto Cherrystä testin tien varmaan heti perään sitten. Tää on tää samaa Vimtoa, mutta tää on vain niinku kirsikan makusta sitten. Joo, semmonen testi tulee sitten tän perään. Mutta joo. Tästä tuli taas aika pitkä. Joo, toivottavasti jaksatte kattoo. Mutta 5/5.